Ja tässä mä avaan buttonilta 500, mikä on ihan normaali avaus täysin offerilla ja mulle tuntematon Free Grand Cola BBstä. Floppi tulee AY4 Rainbow, eli hyvin perus floppi C-bettaamiselle. Ja jos tämä vastustaja on Regu, niin mä ehdottomasti C-bettaan tämän riippumatta mun kädestä, koska mun on pakko yrittää pitää itteni jotenkin balanssissa. Eli mä en vaan voi pelata niin, että mä checkbackkaisin kaikki mun sellaiset heikohkot showdown value kädet, kuten esimerkiksi tämä käsi, ja C-bettaisin ainoastaan tosi hyvät ja tosi heikot kädet, vaan silloin mun on pakko vaan C-bettaa yksinkertaisesti kaikki kädet, koska tämä on sellainen tekstuuri, mihin mä C-bettaan oikeasti ihan joka kerta ilmalla. Ja koska jos mä päättäisin olla C-bettaamatta käsiä, jolla on showdown value, kuten esimerkiksi täysi offari jotain regu vastaan, niin silloinhan mun CB-range onkin yhtäkkiä ihan hirveän täynnä ilmaa, jolloin vihun on todella helppo check race tämä, jolla mä joutuisin kippaamaan käytännössä koko ajan. Mulla on tällaiset notesit aika monesta rekusta, jotka checkbackkäilee ihan liikaa heikoilla soudavaluja käsillä, ja mä check raceaan niitä ihan all day long tällä spoteessa. Mutta koska tää Free Grand, mä nyt satun tietää, että se ei ole regu, koska mä tunnen tämän verkon rekut, niin on ihan fine checkbackata sitä vastaan. Eli mä en vaan usko, että tää Free Grand, kun sen kuitenkin mä tiedän, että se ei ole regu, niin se tuskin kykenee mua hirveästi exploittamaan, vaikka mä checkbackkaankin. Turin kun se lyö, no mä en näe, että mä voidaan tehdä mitään, mutta kun maksaa, että on aika selkeä spotti. Eli viholla saattaa olla bluffia, mutta reisus ei ole mitään järkeä. Ei saada valoa miltään reissaamaan, mikään parempi ei mene kuitenkaan pakkaan. Ja kun vihu lyö tämän riverin pienesti, niin tämä on oikeastaan aika ikävä spotti. Mä en itse asiassa muista, mitä mä tein, jännitys tiivistyy, mutta sanotaan, että ennen kuin mä näen, mitä mä oon tehnyt, niin mä luulisin, että mä tykkäisin foldista enemmän, koska ei tossa oikein mitään missään näitä vetoja hirveästi. Mä oon näköjään kuitenkin koolannut, ja siellä on 8-7, mikä on aika, sanotaanko, erikoisesti pelattu ratkaisu. Mutta siis ilman muuta, jos vihu olisi isommin riverillä, niin toi pitäisi foldata. Ja nyt kun vihu lyö noin pienesti, niin me saadaan ihan hullut oddsit, niin toi on ihan fine ottaa, mutta on mun mielestä tosi tiukka spotti. Mutta siis todella usein vihut, kun sä checkbackkaa, niin ne vihut stäbää sen yhden streetin, eli aina sen turnin, ja sitten sen jälkeen ne vaan checkkaa riverillä. Tässä mä oon vaan rouvilla perusavaus. Sama kaveri ottaa SBst kiinni. C-betti on erittäin standard. Pihut sekkaa turnin, lyödään siihenkin barreli, sekin on standard, ja totta kai lyödään myös river. Mun mielestä mun sizing voisi ehkä olla ihan vähän pienempi, sanotaan joku 2800-3100 olisi parempi, koska viholla on kuitenkin aika vaikea olla jätkä, vaan sillä on lähes varmasti joku 9 tai random nappi tässä kiinni, ellei sillä ole missattu suora veto, jolta me ei saada valoja kuitenkaan. Eli me pitäisi miettiä, miten me maksimoidaan valoja jotain 9x tai 6x kättä vastaan, ja niitä vastaan mun sizing tässä on kyllä vähän liian iso. Mutta onneksi vihu maksaa tyylikkäällä 64 suiter kädellä, ja saadaan vähän lisää merkkejä. Eli kuten näistä käsistä näkyy, niin näihin turnauksiin kyllä eksyy aika mielenkiintoisia näköisiä vetureita. Ja tosiaan mielenkiintoiseksi tämä video muuttuu vähän myöhemmin, kun meillä sattuu todella kovatasoinen pöytä. Me ollaan aika syvillä, me ollaan jo yli 100 bb diippinä. Ja ihan kohta pamahtaa antet pöytään, taitaa olla seuraava leveli, ellen ole erehtynyt. Eli tää on se vika leveli, jonka mä vielä verran kohtuullisen solidia, ja siitä eteenpäin alkaa sitten myllytys, joka vaan voimistuu koko ajan. Tämä 3 months, 3 days kuulosti mun mielestä tutulta, kun mä näin sen. Niin kuin statsit sanoo, mulla on sit vaan 43 kättä, eli ilmeisesti mä en sit oo pelannut sen kanssa. Mutta voi olla, että ehkä mä oon jossain toisessa verkossa tai jossain kohdannut tämän saman nikin. Mutta mulla oli koko ajan sellainen fiilis, että tää luultavasti on joku regu. Ja muistaakseni se pelasi tässä aika hyvin, eli ei ole syytä olettaa, että se ei olisi. Ja tosiaan mä myöhemmin mä tuun avaamaan ihan AnyTrue-napilta, mutta nyt kun ei ole vielä anteja, niin tollaiset Q3-offarit on mun mielestä ihan fine vielä foldata. Etenkin kun molemmat blindit on P3
pikkusen paistikkaan olosi ja vielä se, että Berty 7 on siinä ristiilistäkillä, eli sillä on alle 20 pp. Sieltä saattaa tulla vähän turhan ärhäkästi kylkään. Ysikasi suittarilla blindien välisessä avaus on toki aika selkeä. Tämä mun olisi jo, eipä oiskaan, unohdin Bertyn stackin. Toi on vielä ihan fine kippi myöskin. Sanotaan, että jos Bertyn stack olisi ollut tossa jonkin verran isompi, niin avaus olisi ollut ihan fine. Jos Berty olisi ollut 25 pp, niin mun olisi pitänyt ehdottomasti avata tossa. Nyt koska Bertyllä oli se riistin stack, niin mä en näe tossa mitään virhettä, että tein jopa niin nitfoldin, että kippasin vielä tonkin. Tästä kyllä luultavasti tulee harjoilta sanomista, että Miikka, miten sä voit kipata buttania, että kuukausi offarin, että sähän oot kovempi kyllä kuin sharkia. Mut odottakaa vähän pidemmälle, niin kyllä sieltä tulee niitä 7-2 offaria avauksiakin. Ja tosiaan ei mitään ihmeellistä näissä käsissä, mä kippailin ihan suosiolla kaiken maailman kuraa. Ei varmasti ole kuin ihan pari kättä, niin saadaan antet kehiin. JT-offari olisi ihan ok paikka kolmebetata tässä. Se on ihan vahva käsi. Mutta me ollaan 100 BB Deep Dream on 3 Daysin kanssa, joka kuitenkin vaikuttaa ihan vahvat pelaajalta. Mun mielestä ei ole mitään järkeä lähteä miekkailemaan sen pöydän ainoan oletetusti hyvän pelaajan kanssa. Voidaan ihan hyvin pienetä varianssia vaan foldata, koska mä en näe, että se on mitenkään super hyper plus EV alkaa tossa yhtäkkiä intoilemaan. Nyt tuli siis antet peliin, eli ensinnäkin taso on 100-200 eikä 80-180 niin kuin tämä Holy Manager väittää, eli tässä hemissä on bugi niin kuin aikaisemmissakin videoissa puhuttu, eli täältä vasemmasta yläkulmasta näkee, että mikä se oikea blindikoko on. Eli taso on 100-200, mä avasin J8 suittarilla varastaakseni blindit ja antet, mikä on oikein standardi avaus vielä. Tuntematon Svepan maksaa buttonilta ja sitten Bagsy Who, josta mä en myöskään tässä vaiheessa tiedä kovin paljon, 3 betta. Me ollaan tosi syvillä tämän Bagsy Whon kanssa, siis me ollaan 100 BB deep syvillä ja ylikin. Ja tämä 3 betta on niin pieni, että mun mielestä mä en vaan voi kipata. Mä saan niin hillittömät oddsit maksaa, ja plus että tämä Svepan luultavasti maksaa myös, koska se saa perästä vielä hillittömät oddsit. Ja vaikka mun käsin ei ole mikään maailman kaunein, niin kyllä mun noin pieni 3 betta on pakko flatata. Mulla on kuitenkin positio, jos ja positio nimenomaan 3 bettaajan. Jos vihuis 3 bettaan isommin, niin sellaisen sanotaan perus johonkin 1800-2000, niin mä olisin toki ilman mut foldannut. No, floppi ei ole mitenkään ihan kauneimmasta päästä. En lähde vielä tässä vaiheessa painelemaan mitään floattipillejä, vaan kippaan ihan kiltisti.